Terve katselijat! Ajattelin vähän videoida tästä näin, että mikä tää kimalaiskasvatus on. Tässä on kivikkokimalainen. Ihan kivasta sikiöi. Siellä on semmonen kymmenkunta nuorempaa työläistä ja sitten toi millä on punainen merkki, niin on itse emo. Tässä on kontukimalainen ja tosiaan toi millä on punainen merkki on taas emo. Ja noi vaalean kiertävät pallot on sitten sikiöitä. Siellä on semmonen 15-20 työläistä. Joo, ja nyt ollaankin sitten taas on punavalo alla. Eli tää kasvatus tapahtuu ja hoitotoimenpiteet sitten punavalo alla. Pidetään pimeyttä käytännössä, kun kimalaiset ei näe punaista valoa. Niin sen takia täällä on punavalot olemassa. Et tuolla toi punavalo loistaa. Hauskasti tää kamera nyt tekee tämmösen yövalon näköiseksi tämän kuva. Mut katsellaan joku kerta taas uudestaan. Kiitti, hei!